Hobgoblin, no niin. Tuollainen rubiinin kaltainen legendaarinen ollut. Sopii hyvin suihkun jälkeiseen tunnelmaan. Tässä lukee, että tämä on perinteisesti pantu. Ja tässä on sekoitettu suvavuutta, rikkaita makuja, on sukuaatia ja kristallista mallasta. Ja sitten yhdistetty vielä virkistävä happamuus, joka on perää englantilaisesta Fogless-humalasta. Fogless siis. Ja hieman sitrusta tulee siitä. Ja viekasta ja ehkä jopa hieman ilkikurista kepua syntyy maltaan. Ja vanhoja tapoja ja uusia innovaatioita käytetään hokea tässä. Tässähän on 5,2 ja 500 ml ja ilmeisesti varoitetaan taas juomisesta. Tässä on 2,6 yksikköä kepua UK mittapuun mukaan. Ja sitten tässä on vielä ristiretkestä tietoa, eli tuodaan maku kansalle. Tämä on Lontoosta ostettu ovut. On aika tumma, ei niinkään rubiinin kaltainen aromi. Makukin on tommonen porterinen, eli kyllä tässä nyt ihan tummasta oesta puhetta. Ei varmasti kyllä väri ole punainen. Tuosta se ehkä näkyykin, jos valoa vasten katsoo, niin hyvin tumman puhuma. Eli väriksi hoitetaan musta. Tommonen ihan mukava, tumma. Ehkä se, mutta ei kuitenkaan niin erikoinen. 3/5.